Joo, mun täytyy vielä heittää uusi ennätys. Homma rokkaa, Jouni. Teet sä niinku töitä? Kyllä, kovasti tehdään tällä hetkellä tässä niinku tutkimussuunnitelmaa työstetään ja homma käy. Etätöitä? Etätöitä, tutkimustyötä. On, sen lisäksi, että meillä on sähköt, niin meillä on erittäin nopea netti. Gigainen laajakaista valokuitulla. Siis kyllä, tää on. Onks tää jopa Suomen nopein netti? Nyt kyllä. Mut kyllä sulla helppo varmaan ja hyvä on täältä esimerkiksi etäpalavereissa olla. On joo, siis ei tarvi rakeisia kasvoja katsella, vaan se on kirkasta. Et ei ole mitään ongelmaa, ja sit kun aineistoja lataa, isoja aineistoja, niin ne on saman tien näytelmässä. Mitäs mä tässä sua tän enempää häiritsemään? Jäässä tekeen töitä, mut sä täytyy sanoa, että muuta maalle. Täällä ei edes netti pätki.